Hyvä päivä, Murus, niin. Sä teet pomokka tuota saakka. Killin tästä pankkeja. Täällä killattiin tässä. Tää pihalla on mua. No mietin sitä. Tässä. Tämän päivän aikana on miettinyt ja tähän tupakka ja mietittiin sitä vesi saatte se kerran kiinni. Pidetkin. Mietin tässä, että minä teen sen terassin ensi kesään. Bonsoroin ja kannatan tuota paikallista K-Markettiin. Siitä lauvat. Kaverit ostan nuo harkot takas itselleen. Arkkin päälle sitten tähän suunnille, missä tuo kukka laatikko on nyt tällä hetkellä. Ja siihen asti tulisi laudat. Kahtaa nyt. Mutta kuitenkin mä teen sen ensi kesänä sen terasin tähän. Ja nuo tuolla, mikä on tuolla lähtöllä, tuolla kauempana. No, laadat laitan jonnekin poikkeen ja nuo kasat pitää vielä poikkeessa tässä ennen talveja. Että silleen, siis se saattaa vettä nytten. Ja silleen. No tikaput saapi ollakin tuossa. Vittu, tullu vettä niskaakki. Eikö oo hieno kuka äidillä? Otitte yks päivä. Tässä pommaa salaatin lehtiä. On lähteny. Pitää vähän olla syvemmällä näköjiä. Palataan pysetty iäriin ja tää oli siellä nopea miettimisvideo ja joo, näin, eikö morjens!